Joo, hei kaikille huomenta. Niin mä oon tosiaan Inka Hetemäki ja tuun tuolta Suomen Unicefista ja mun perään sitten puhuu Johanna, joka meillä vastaa tästä lapsiystävällisestä kunnasta. Ja Johanna pyysi mua tänne mukaan puhumaan tästä lapsen oikeusperustaisuudesta, eli mitä sillä oikeastaan tarkoitetaan, että se ei ole varmaan kaikille ihan itsestään selvä, niin mä vähän käyn läpi sitten tätä, että mikä tämmöinen ihmisoikeus, lapsen oikeusperustaisuus on, ja se liittyy sitten, se antaa niin kuin voimaa sille kaikille, mitä tuossa Kati mainitsi nyt, nämä lapsivaikutusten arviointi ja lapsibudjetointi, ja kertoo siitä perustasta. Mä oon siis Inka Hetemäki tosiaan, ja mä vastaan meillä tuosta meidän vaikuttamis- ja ohjelmatyöstä, ja ollut hyvin pitkään Unicefissa, kutsun itseäni huonekaluksi siellä, ja yritän aina keksiä jotain uutta sanottavaa, mutta on kiva nähdä, että on ihmisiä paikalla, jotka ei ole kuullut mua aikaisemmin. No, osa on kyllä kuullut vähän pitkäänkin, niin sitten joskus aina vähän hyytyy itsensä, kun mä niin pitkään olen tästä julistanut näistä lapsen oikeuksista, mutta kuitenkin se on hyvin inspiroiva teema ja voimaannuttava meille kaikille. Joo, eli vähän tästä lapsen oikeusperustaisuudesta ja ihmisoikeusperustaisuudesta, että mistä me puhutaan, kun me puhutaan ihmisoikeuksista. Ihmisoikeudet on käsitteinä ja ihmisoikeusperustaisuus varmaan paljon tutumpi kuin lapsen oikeusperustaisuus. Me puhutaan ihan samasta, mutta että lapsen oikeus tietysti kiinnittyy sitten keskeisesti noihin lapsen oikeuksien sopimukseen. Ja tämä ihmisoikeudet on ollut aika paljon tapetilla viime aikoina niin kuin poliittisessa kentässä ja itse asiassa vähän kiistelty tällä hetkellä, että suorastaan ehkä tässä, kun aika paljon populismi on vallalla, että pitääkö jostain sopimuksesta irrottautua ja estääkö ne kaiken taloudellisen kehittämisen ja onko ne vaan niin kuin haitta ja tulppa. Ja nyt sitten tässä ehkä vähän argumentoin näitäkin asioita vastaan. Eli jos menee pikkusen historiaan, ja usein sitten siinä on vähän semmoinen harha myöskin, että kuvitellaan, että tämä on hirveän juridista. Mutta kaikki ihmisoikeudet, niin nehän ei ole syntynyt ollenkaan juridiikasta, vaan ne on syntynyt siis etiikasta. Eli jos Sokrates mietti aikoinaan, että ihminen on ihmiselle susi, ellei ihmistä opeteta käyttäytymään inhimillisesti. Ja tämä valitettavasti on vieläkin tätä päivää. Ja tässä on myös yksi syy, että minkä takia me ollaan viety ihmisoikeuskasvatusta hyvin vahvasti sitten kouluihin päin. Eli siis tämä on eettinen ja moraalinen asia, ihmisoikeudet. Sitten kun katsotaan monien ihmisoikeussopimuksien syntyä, niin itse asiassa juristit ei ole ollenkaan ollut pääarkkitehtiä niistä, vaan ne on kummunut ihan toisenlaisista toimijoista yhteiskunnassa. Ihmisoikeudet, keskeiset ihmisoikeussopimukset synty YK:n syntymisen myötä, eli tasan 70 vuotta sitten, vuonna 1945 perustettiin YK. Ja YK perustettiin sen takia, kun katsoo YK:n peruskirjaa, että havahduttiin siihen pahuuteen, kuinka paha ihminen on toiselle ihmiselle. Eli pelästyttiin sitä, ja siitä syntyi ihmisoikeussopimukset. Ja itse asiassa Dag Hammarskjöld, YK:n toinen pääsihteeri, sanoi, että YK:ta ei luotu viemään ihmiskuntaa taivaaseen, vaan estääkseen sen päätymisen helvettiin. Ja tämä itse asiassa on aika hyvä raja sille, että me mietitään, minkä takia meillä on ihmisoikeussopimukset. Että se on siis se äärimmäinen, se on se viimeinen moraalinen perusta, minkä alle ei saa mennä. Kaikki kansallinen lainsäädäntö, joka kehittää enemmän ihmisten asemaa, on tervetullut sen päälle. Mutta oikeustaso, ihmisoikeustaso ja lapsen oikeustaso on se pohja, sen alle ei saa mennä. Ja sen takia nykypoliittisessa keskustelussakin niin tiukasti pidetään niistä kiinni. Sen verran vielä historiaan, että keskeistä niin meidän kaikissa ihmisoikeussopimuksissa on yhdenvertaisuus. Se on kirjattu hyvin tarkkaan ihmisoikeussopimuksiin, myöskin kyllä itse asiassa aika hyvin tai erittäinkin hyvin Suomen kansalliseen lainsäädäntöön. Ja se pohjautuu sitten siihen, että syrjintä on ollut nimenomaan se keskeinen tai yhdenvertaisuuden puute, mikä on aiheuttanut turbulenssia yhteiskunnassa ja epävarmuutta. Ja sitten ihmisoikeuksiin kuuluu siis tämä, että oikeuksista ei voi toteuttaa vain osaa. Tämä on semmoinen harha, että joku ottaa nappaa jonkun artiklan ihmisoikeussopimuksesta ja toistaa sitä viimeiseen asti, mutta se ei vie mihinkään. Kaikki näitä ihmisoikeusartikloja pitää ymmärtää kokonaisuutena. Että toinen oikeus ei voi
ei voi toteutua toisen oikeuden kustannuksella. Ne kuuluu jokaiselle, eli tämä on tämä yhdenvertaisuuden periaate, ja sitten ne on synnynnäisiä. Eli tähän liittyy esimerkiksi hyvin keskeisesti kuolemanrangaistuksen käsitys, eli kun kuolemanrangaistus ei kuulu ihmisoikeustematiikkaan tai se on estetty ihmisoikeussopimuksissa, niin että jos täällä miksi rangaistaan jotain ihmistä rikoksesta, joka on siis sanotaan vaikka maahanmuuttaja, niin häntä ei voida palauttaa semmoiseen maahan, missä hän joutuu kohtaamaan kuolemanrangaistuksen, koska se olisi ihmisoikeuksien vastaista, että hän kärsii sitten rangaistuksen täällä, jossa kuolemanrangaistusta ei ole voimassa. Tämä on niin kuin esimerkkinä vaan, että ei voida niin kuin tavallaan ylittää sitä rangaistuksen määrää. Sitten vain tärkeät oikeudet ovat ihmisoikeuksia. Tässä mä kerron aina samaan vitsin, jotka on kuullut tämän, niin saa nauraa mukana. Mutta kun tämä oikeuskieli on vähän muotiakin, että mulla on oikeus siihen ja tähän ja tohon. Mutta vain tärkeät oikeudet ovat ihmisoikeuksia. Ja se paras tosiaan on mun mielestä se, että kun tuli postilaatikosta semmoinen vihreä kortti, että jokaisella on oikeus omaan kiinteistövälittäjään, niin sitä oikeutta ei ole. Ja sitten ehkä tuosta oikeudesta vielä sitä, että oikeudet, joskus me saadaan aika paljon palautetta siitä tuonne Unicefiin, että minkä takia te puhutte niin paljon niistä oikeuksista, lasten oikeuksista, että puhukaa mieluummin niistä lasten velvollisuuksista. Mutta oikeudet ja velvollisuudet, niihin voisi laittaa oikeastaan yhtäläisyysmerkin. Että jos mulla on oikeus, niin se sama oikeus on Markulla. Että jos mulla on oikeus saada mun mielipide, niin sama oikeus on Markulla. Ja jotta me sitten ei menisi pelkäksi huudoksi, niin meidän pitää myöskin kuunnella toisiamme. Että siinä on aina tämä velvollisuus, että ne koskettaa kaikkia. Ja sillä lailla siitä tulee meidän vastuun käsite tähän mukaan. No sitten tästä lapsen oikeuksien sopimuksesta, joka on siis tämän lapsen oikeusperustaisuuden pohja ja Suomi liittyi siihen vuonna 1991. Ja se on hyvin merkittävä sopimus monesta syystä. Se ensinnäkin se astui ennätysnopeasti voimaan silloin, kun sitä lähdettiin ratifioimaan. Ja siinä oikeastaan se huoli siitä sopimuksesta, eli se oli ja kertoo oikeastaan, miten lapsen oikeuksien sopimus on ymmärretty väärin. Eli ajateltiin, että lapsen oikeudet on jotenkin niin kuin mini-oikeuksia, että ne koskee niin kuin mini-human beings, mini-ihmisiä, niin ne ei olekaan ihan niin tärkeitä. Tämä on varmaan hirveän helppo ratifioida tämä sopimus, että tämähän ei oikeastaan tarkoita meille mitään. Mutta niin se ei ole, vaan että ne on ihan täysiä ihmisoikeuksia. Mutta moni maa sitten ryntäsi sen ratifioimaan ja silti rikkoo hyvin räikeästi lapsen oikeuksien sopimusta. Toki kaikilla mailla on varmasti jonkin tasoisia rikkeitä, mutta sitten on ihan todella karkeita, esimerkiksi kuolemanrangaistus joissain maissa. No siinä on vain yksi maa ulkopuolella, ja tämä on aina tietysti tämmöinen arvauksen paikka. Ne, jotka tietää, eivät saa osallistua, tai saa tietysti osallistua, ne, jotka tietää, mutta ei nyt ihan varmat. Mikäs maa on lapsisopimuksen ulkopuolella? Anteeksi? Se on se yleisin veikkaus, mutta ei osunut oikein se. Tuliko jostain? Yhdysvallat. Eli se on harmillista. Yhdysvallat ovat allekirjoittaneet sopimuksen, eli ilmaiseet aikeensa silloin aikoinaan Bill Clintonin aikakaudella, mutta se ei ole sitten edennyt. Tuossa juuri hämmästelin, kun Trump sanoi, että he pistävät kaikki YK-sopimukset tarkasteluun, muun muassa lapsen oikeuksien sopimuksen, ja mä ihmettelin, että eikö hänen hallinto ollut ottanut sen vertaa selvää, että he eivät ole edes jäsen sopimuksessa, mutta ehkä se sitten tarkoitti sitä, että he ovat siihen liittymässä. Ja se on siis, lapsen oikeuksien sopimus on hyvin laaja, eli kun meillä on kaksi tämmöistä muuta keskeistä ihmisoikeussopimusta, kansalais- ja poliittisten oikeuksien sopimus, missä on noin kutsutut osallisuusoikeudet. Sitten on tämä taloudellisten, sosiaalisten ja sivistyksellisten oikeuksien yleissopimus, niin tämä lapsisopimus kattaa nämä kaikki oikeudet niin kuin lapsen osalta. Ja siinä on kiinnostavaa nimenomaan tuo kansalais- ja poliittiset oikeudet, koska lapsellahan ei ole äänioikeutta, niin tässä on sitten määritelty tämä lasten osallisuus, miten se tapahtuu. Tai mihin pitää pyrkiä. Se on ainoa ihmisoikeussopimus, joka ihan selkeästi sisältää tiedottamisvelvollisuuden. Ja se on siis siitä on velvollisuus tiedottaa niin aikuisille kuin lapsille. Ja tämä on semmoinen asia, mistä Suomi on saanut toistuvasti pyyhkeitä
YK-lapsen oikeuksien komitealta, että tämä ei toteuta tarpeeksi. Siihen kuuluu kaikki kolme lisäpöytäkirjaa ja Suomi on ratifioinut nämä kaikki kolme. Ja Suomi oli tuossa oikein edelläkävijä tuossa kolmannen lisäpöytäkirjan kohdalla. Se on kiinnostava sikäli, että se on siis valitusoikeus. Eli se oikeuttaa nyt, että jos lapsen oikeuksia rikotaan, niin nyt siitä voidaan tehdä valitus Suomessa. Eli se tarkoittaa sitä, että täällä pitää käydä kaikki oikeusasteet läpi ja sitten tehdä se valitus. Ja mä täytyy sanoa, että mä odotan kovasti, että me saataisiin semmoinen valitus täältä. Mutta en ole nyt ehkä itse tekemässä sitä, vaikka aina välillä meillä on heitetty, kun tullutaan kanteluita tai mekö se tehtiin, mutta ei olla tehty. Mutta se olisi kiinnostava haastaa lapsen oikeuksien sopimuksen toteutuminen ihan selkeästi. Valvontamekanismina on siis tämä määräaikaisraportointi, paitsi että nyt on tullut tuo lisäpöytäkirja, mutta se koskee siis vain niitä maita, jotka sen on ratifioinut. Siinä on toistaiseksi vain 26 ratifiointia, ja siis Suomi oli todella edelläkävijä ja myöskin oli itse asiassa luonnostelemassa sitä pöytäkirjaa. Eli Suomi jättää joka viides vuosi tämmöisen maaraportin ja sitten komitea sitä, sitten kansalaisjärjestöt, lapsiasiavaltuutettu jättää omansa ja sitten komitea niitä tutkii ja kuulee eri osapuolia ja antaa sitten noin kahden vuoden päästä siitä maalle suositukset ja huomautukset. Ja ne ei ole siis juridisesti velvoittavia, ne on vaan niin kuin häpeä tahra sitten Suomelle. Ja toki me sitten kaikki, jotka teemme lasten eteen töitä, niin käytämme sitten näitä suosituksia ja huomautuksia työssämme, että muistutamme, että komitea oli sitä mieltä, että tämä asia ei Suomessa toteudu. Sitten näistä ihmisoikeussopimusten asemasta, että miksi me puhutaan nyt lapsen oikeusperustaisuudesta, niin se on itse asiassa hyvin keskeinen, kun mietitään tätä niiden asemaa. Eli meillä on Suomessa harha, että meidän kaikki, taakse meillä on juristien harha, että meidän ihmisoikeussopimukset olisivat jo kansallisessa lainsäädännössä. Ne eivät ole. Ja tämän takia mä aina kehotan kaikkia kunnan päättäjiä, kunnan viranomaisia, hallintovirkamiehiä käyttämään lapsen oikeuksia rohkeasti silloin, kun tehdään valituksia tai tehdään päätöksiä, niin siihen sopimukseen pitää vedota. Meidän juristit eivät tunne lapsen oikeuksien sopimusta. Ja heidän argumenttinsa on ollut usein se, että meidän kansallinen lainsäädäntö on niin hyvä, että lapsen oikeuksien sopimus toteutuu jo sitä kautta. Mutta näin ei ole. Ja sen takia mä toivoisin, että joku haastaisi joskus sen lapsen oikeuksien sopimuksen toteutumisen. Toki meillä on lapsen oikeuksien sopimuksia, jos katsotaan ihan niitä täytäntöönpanoartikloita, esimerkiksi oikeuskoulun perusopetukseen, ilmaiseen perusopetukseen, niin nämä on ihan sellaisia selkeitä, mitkä toteutuu Suomessa. Mutta mä käyn tuossa noi ongelmakohdat läpi, jotka on itse asiassa hyvin keskeisiä nyt tässä työssä, tässä toimintakulttuurissa, mitä te teette. Mutta siitä huolimatta, niin siis meidän ihmisoikeussopimusten asema on hyvin vahva Suomessa. Se on niin kuin jopa kansainvälisesti vertautuna hyvin vahva, eli niitä ei voi sivuttaa millään lailla. Ja myös uudempi kansallinen laki niin ei voi sivuttaa millään muotoa ihmisoikeussopimusta. Ja sitten joskus me liikutaan sitten sillä rajalla, että rikotaankin. Esimerkkinä voi sanoa ihan selkeästi meidän ulkomaalaislainsäädäntö, maahanmuuttoa koskeva lainsäädäntö, jota muutetaan suunnilleen puolen vuoden välein, niin siinä liikutaan, keikutaan kyllä aika haaleilla vesillä. Ja meillä on Suomessa semmoinen hyvä käytäntö, että silloin kun me ollaan ratifioimassa uutta ihmisoikeussopimusta, niin me käydään läpi meidän kansallinen lainsäädäntö. Eli me ei voida hyväksyä semmoista ihmisoikeussopimusta, jossa meidän kansallinen lainsäädäntö väittää sitä vastaan. Eli siitä poistetaan aina ne esteet. Mutta me ei pystytä viemään meidän kansallista lainsäädäntöä niin täysin samaan sisältöiseksi, eikä se ole itse asiassa tarpeellistakaan, että se täysin vastaisi, mutta että esteet pitää poistaa. Sitten minkä takia ihmisoikeussopimukset on oikeastaan kansallista lainsäädäntöä niin kuin merkittävämpi miksi niin kuin hallinnon kautta, niin ihmisoikeussopimusten avulla me tehdään pitkäjänteistä politiikkaa. Et periaatteessa kaikki tämmöinen kansallinen lainsäädäntö, niin se on poliittista päätöksentekoa. Toki meillä on lakeja, jotka on ollut hirveän pitkään voimassa, mutta että kansalliset lait voi aina muuttaa poliittisten voimasuhteiden mukaan. Otetaan nyt ihan raadollinen esimerkki. Apartheid oli periaatteessa ihan laillista. Orjuus oli ihan laillista.
Eli se on tavallaan niin kuin vallan käyttöä, mutta sitten kun mennään ihmisoikeussopimuksiin, niin siellä yritetään estää kaikki tämä. Ja sen takia ne on universaaleja ja kaikissa eri maissa käytössä. Ja tämä on se, mikä tekee kestäviä. Tämä on ainoa tapa tehdä niin kuin kestävää yhteiskuntaa, on nojata päätöksenteko ihmisoikeussopimuksiin. Ja se on myöskin sitten myös tavallaan ennaltaehkäisevää ja edullista päätöksentekoa, kun nojataan niihin, ettei tule sitä pomppimista. Sitten miksi lapsisopimus, niin me tarvittiin, meillä on kaikille haavoittuvaisille ryhmille oma ihmisoikeussopimus. Meillä on naisten oikeuksien sopimus, meillä on vammaisten sopimus, joka nyt vihdoin ratifioitiin myös Suomessa, ja erilaisia vähemmistösopimuksia, ja lapsille koettiin, että tarvittiin oma sopimus. Itse asiassa nimenomaan maailmansotien jälkeen huomattiin, että pahimpia kärsijöitä ovat naiset ja lapset. Eli lapsilla on oikeus erityiseen suojeluun, ja jotta lapsi kasvaisi täyteen mittaansa, ja jotta ylläpidetään ja rakennetaan kestävää yhteiskuntaa. Sitten siinä on kuitenkin kiinnostavaa se, että tässä on tämä lapsi on subjektitekijä, eli tämä osallisuusoikeus, mutta tämä on aina sellainen tasapainottelu, että lapsen pitää pystyä osallistumaan, ja myös sitten siinä on se suojeluaspekti. Tässä on kiinnostava esimerkki, on itse asiassa tämä osallisuusoikeus. Niin Suomessa pitkään väitettiin, tai YK lapsen oikeuksien komitea antoi Suomelle huomioita siitä, että meidän kuulemisoikeus on liian rajoitettu, kun meillä on hyvin usein hallinnollisessa kuulemisessa tämä 12 vuoden ikäraja, että vasta silloin niin kuin tavallaan lapsen ääni pitää ottaa huomioon, niin meidän oikeusministeriö sanoi sitä, että lasten suojelun vuoksi lasta ei voi kuulla sitä nuorempaa lasta, mutta siinä ei tule ollenkaan huomioita, että se kuuleminen voidaan järjestää pienemmille lapsille eri tavalla ja lasta suojelevalla tavalla. Että se vaatii vähän erilaisia polkuja. Yleisperiaatteet, Johannakin nämä mainitsee tuossa. Eli tuossa on lapsen oikeuksien sopimuksessa on 4 yleisperiaatetta. Ja nämä on ne, meidän pitää koko ajan niin tavallaan vahtia, että toteutuuko nämä meidän kansallisessa lainsäädännössä. Eli syrjimättömyys, se on meillä aika hyvin meidän lainsäädännössä. Lapsen edun ensisijaisuus, oikeus jäädä eloon ja kehittyä ja lapsen näkemysten kunnioittaminen. Ja nämä on siis YK lapsen oikeuksien komitea ja sopimuksen luonnostekijät ovat jo määritelleet, että nämä on niin yleisperiaatteet, jotka määrittää joka ikistä sopimuksen artiklaa. Että ilman näitä ei voida lähteä tulkitsemaan mitään oikeutta. Tämä yhdenvertaisuus on velvoite, että siinä ei ole missään kyse myötätunnosta. Nythän paljon keskustellaan myöskin tästä sanasta suvaita, niin se on itse asiassa niin kuin aliarviointia, että ei meidän pidä, siis suvaitseminen on jo siinä asettaa toisen ihmisen alemmaksi, että kyllä tämä velvoite on enemmän kuin suvaita. Ja ihmisoikeuskielellä vältetään nykyään tämän suvaitsa-sanan käyttöä, vaikka se on itse ihmisoikeusjulistuksessa käännöksessä ainakin. Ja lapsen oikeuksien sopimuksessa on tämmöisiä erityisiä kohtia, että tässä syrjintäkohdassa, kun tämä on siis kaikissa ihmisoikeussopimuksissa, niin lasta ei saa syrjiä myöskään lasten vanhempien perusteella. Ja sitten tämä yhdenvertaisuuteen liittyy tämä, että tämä sopimus koskee kaikkia lapsia, ei vaan maan kansalaisia. Että jopa tänne tulevaa turistilasta, niin me ollaan velvoitettu soveltamaan YK lapsen oikeuksien sopimusta. Sitten tämä lapsen edun periaate, ja tämä on itse asiassa hyvin keskeinen nyt sitten, kun puhutaan lapsivaikutusten arvioinnista ja lapsibudjetoinnista. Eli jos meidän pitää siis harkita lapsen etua ensisijaisesti kaikessa päätöksenteossa. Sopimuksessa lukee huomioitava ensisijaisesti. Mä oon itse sitä mieltä, että se on väärä käännös, kun katsoo näitä alkuperäisiä muotoilua, eli se pitää harkita ensisijaisesti. Eli meillä on kuntia, jossa on vaikka sanotaan hirvittävän suuri vanhusväestö, niin me ei voida väittää, että se lapsen etu pitää mennä aina kaikkien edelle, mutta se pitää harkita ensisijaisesti, eli mitä sen vaikutukset on lapsiin. Ja tämä viisaus tässä takana on se, että tämä on ainoa tapa, millä me tehdään kestävää yhteiskuntaa. Että se lapsi harkitaan siinä. Lapsen oikeus jäädä eloon ja kehittyä. Tämä voisi ajatella, että Suomessa tämä lapsen oikeus jäädä eloon on hyvinkin edistyksellistä. Taidetaan olla lapsikuolleisuuden
puolesta toiseksi vähiten meillä kuolee lapsia synnytyksessä Luxemburgin jälkeen. Mutta sitten tämä mahdollisimman täysimääräisesti, että nämä kehittymyksen edellytykset tapahtuu mahdollisimman täysimääräisesti. Ja tässäkin taas täytyy miettiä se, että yhdenvertaisesti. Ja tämä on siis se tapa, millä me tehdään sitä turvallista yhteiskuntaa ja lapsi saa kasvaa täyteen mittaansa. Että mä oon aina välillä ihmetellyt tässä maahanmuuttokeskustelussa silloin, kun me ajatellaan, että me tulee vaikka yksin tulee tai alaikäisiä turvapaikanhakijoita, niin että jos on keskustelua siitä, että heitä pitäisi jotenkin minimoida tuet tai minimoida oikeudet, niin siis mehän vaan syödään omaa jalkaamme sillä. Eli silloinhan nämä lapset saavat vähän vähemmän ja he eivät kasva täyteen mittaansa. Ja jossain vaiheessa me joudutaan lisäämään sitä tukea tai me aiheutetaan itsellemme turvallisuusriski, jos osa kansasta voi hyvin huonosti. Sitten tämä oikeus tulla kuulluksi, eli tämä on tämä lapsen äänestämisoikeus. Ja tämä Suomessa ensin nähtiin hyvin kapeasti niin kuin hallinnollisena kuulemisena. Nyt tässä on hyvin paljon kehitetty, mutta meillä on vieläkin niin kuin ongelmana se, että usein meillä kuullaan niitä supliikkinuoria, siis yhteiskunnallisessa osallistumisessa, edustuksellisen osallistumisen kautta. Että meidän täytyisi löytää niitä tapoja, että millä sitten kaikki lapset saa sen äänensä esille sillä tavalla, kun he ovat valmiita sen äänen tuomaan mukaan. Ja sitten kun arvioidaan lapsen etua, niin siinä sitten osa on toi lapsen kuuleminen. Lapsen edun arvioimissa on sitten tärkeää huomata se, että lapsen etuahan ei määrittele lapsi itse, eikä sitä määrittele hänen vanhempansa, eikä sitä määrittele viranomainen. Se vaatii nimenomaan tämän harkinnan ja arvioinnin, ja se syntyy yhteisestä päätöksestä. Ja joskus se on kompromissi. Aina ei ole ihan ratkaisua. Mutta se vaatii tämän harkinnan. Eli siis tämä lapsen oikeus perustaisuus toteutuu arjessa, eli se ei toteudu siellä juristien pöydällä. Meillä ei tosiaan yhtään tapausta, mikä olisi viety oikeuteen pelkästään lapsen oikeuksien sopimuksen perusteella. Eli kaikki kunnan viranomaiset esimerkiksi on avainasemassa toteuttamaan lapsen oikeuksia. Ja etenkin he, jotka työskentelee lasten kanssa ja lasten puolesta, niin he ovat mitä suurimmassa määrässä tämän lapsen oikeuksien sopimuksen eteenpäin viejiä. Ja sitten täytyy muistaa se, että lapsillähän nämä oikeudet näyttäytyy ihan perusarjessa. Se on vaikka sitä, että saako ne valita päiväkodissa, että ottaako ne mehua vai maitoa, että se on jonkinnäköistä osallistumista. Että he eivät halukkaan olla päättämässä isommista asioista, vaan sitten lähiympäristössä. Ja se lapsen oikeuksien sopimus pitää viedä ihan tähän lapsen arkeen. Kiitoksia. Johanna.